Moris kaikki, tässä Ville. Tällä viikolla vietetään YK:n uskontojen ja katsomusten välistä yhteisymmärryksen viikkoa. Sitä on vietetty aina helmikuun toisena viikkona vuodesta 2010 lähtien. Tämä on mun mielestä erittäin tärkeä asia, ja tämmöiset teemaviikot on oleellisia maailmassa, jossa erilaiset epäluulot ja pelot erilaisia uskontoja ja katsomuksia kohtaan on vaan kasvamaisillaan. Mun mielestä nykyään olisi erityisen tärkeää, että eri tavalla ajattelevat ja eri tavalla uskovat istuisi saman pöydän ääreen ja kuuntelisi toisiaan ja kävisi kunnioittavaa keskustelua. Yksi osa tätä kokonaisuutta on mun mielestä se, että ihmiset, jotka ajattelee asioista vähän eri tavalla, puhuis positiivisia asioita toisistansa. Mä oon itse henkilökohtaisesti luterilainen kristitty, mutta mä en kuitenkaan ajattele uskontoa sillä tavalla, että on vain yksi uskonto, joka on kaikessa oikeassa ja sitten kaikki muut uskonnot on vääriä, vaan mun mielestä kaikissa maailman uskonnoissa on oikeita asioita, positiivisia piirteitä, totuuksia, joista kaikki voisi oppia. Sen lisäksi jokaisessa uskonnossa on myös väärinkäyttöä ja vääriä asioita, mutta nyt mä en keskity tässä videossa siihen. Yksi asia, mikä mua surettaa nykyajassa ja keskustelussa, jota käydään Suomessa, Yhdysvalloissa, joka puolella, on se, että islamista ja muslimeista puhutaan tosi yleistävää ja negatiivisen sävyyn. Käytännössä heistä puhutaan paljon ihan suorastaan palturia. Sen takia mä ajattelin tällä videolla uskontojen välisen yhteisymmärryksen viikon kunniaksi kertoa kristittynä kolme asiaa, mitä mä arvostan islamissa. Mä haluan myös haastaa sut, riippumatta siitä, mitä ideologiaa sä edustat, miettimään kaikkien muiden uskontojen ja katsomusten edustajia ja miettimään, että mitkä on niitä asioita, mitä sä arvostat muissa katsomuksissa ja mitä sä voisit oppia niiltä. Tässä tuleekin nyt kolme asiaa, mitä mä arvostan islamissa. Ensimmäinen on islamin sitoutuminen sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen ja köyhistä huolehtimiseen. Te ehkä tiedättekin, että islamin ytimessä on 5 tämmöistä peruspilaria, jotka kuuluu jokaisen ihmisen velvollisuuksiin. Yksi näistä pilareista on almuvero tai zakat. Mä en edes yritä lausua sitä sanaa arabiaksi, mutta jotain siihen suuntaan. Perusajatus on siis se, että jokainen tarpeeksi varakas ihminen antaa tietyn osan omista tuloistansa semmoiseen toimintaan, jossa autetaan köyhiä ja avun tarpeessa olevia. Islamin pyhissä teksteissä onkin ihan valtavasti erilaisia kohtia, joissa kehotetaan huolehtimaan orvoista, huolehtimaan lapsista, huolehtimaan köyhistä ja niistä, jotka tarvii apua. Toinen asia, mitä mä arvostan islamissa, on se, että islamissa opetetaan, että Jumala on rakastava, armollinen ja myötätuntoinen. Islamin perinteen mukaan Jumalalla on 99 tunnettua nimeä. Yksi tunnetuin näistä nimeistä on Ar-Rahman, joka tarkoittaa käytännössä myötätuntoista tai armahtajaa. On mielenkiintoista, että tämä nimi itse asiassa palautuu semmoiseen seemiläiseen konsonanttijuureen, joka suomalaisittain sanottuna olisi RH. M. Ja nyt tästä seemiläisestä konsonanttijuuresta tulee myös hebrean sana raham, joka tarkoittaa myös myötätuntoa ja armollisuutta juutalaisten ja kristittyjen raamatussa, eli vanhassa testamentissa. Ja tällä tavalla me jaetaan yhteistä kulttuuriperimää näiden kolme eri uskonnon välillä. Kaikissa näissä kolmessa monoteistisessa uskonnossa korostetaan sitä, että Jumala on pohjimmiltaan myötätuntoinen ja rakastava ja haluaa hyviä asioita ihmiskunnalle. Kolmas asia, mitä mä arvostan, on islamin saavutukset tieteiden saralla. Islamissa arvostetaan tietoa ja tiedon hankkimista tosi korkealle. Historiassa erityisesti keskiajalla islamilaiset sivilisaatiot teki tosi paljon merkittäviä tieteellisiä löytöjä ja keksintöjä. Sen lisäksi myös välitti esimerkiksi kreikkalaista filosofiaa ja kreikkalaista sivistystä keskiajan halki tekemällä arabiankielisiä käännöksiä keskeisistä teksteistä. Nyt tässä keskiajan islamilaisessa arabialaisessa maailmassa tehtiin merkittäviä löytöjä esimerkiksi matematiikan, maantieteen ja lääketieteen saralla. Moni tieteen historioitsija onkin sitä mieltä, että tämä islamilaisen maailman työpanos oli erityisen tärkeää tämmöisen kokeellisen eli empiirisen tieteen kehittymisessä. Useat muslimioppineet kehittikin erilaisia tieteessä käytettäviä laitteita, joilla pystytään venyttämään inhimillistä havaintokykyä ja inhimillistä laskentakykyä äärirajoille. Tässä oli kolme asiaa, mitä mä arvostan islamissa. Tosiaan mä haastan sut miettimään, riippumatta siitä, mikä sun ideologia tai uskonto on, että mitkä on semmoisia asioita, mitä sä arvostat toisissa uskonnoissa. Mä henkilökohtaisesti olisin voinut tehdä tämmöisen videon myös vaikkapa ateismista, buddhalaisuudesta, hindulaisuudesta ja erilaisista uskonnoista, koska kaikissa on valtavasti sellaisia asioita, mitä mä arvostan, ja eri uskontojen perinteet on mun mielestä äärettömän mielenkiintoisia. Heitä kommenttikenttään, mitä tykkäsit tästä videosta, näistä mun pointeista, ja onko sulle jotain pointteja, jotain asioita, mitä sä arvostat islamissa, mitä haluaisit sanoa. Paina peukkoa, jos tykkäsit tästä videosta, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on morjes.